Koneen voima ei tuonut ylös. Tultiin ihan omiin voimiin. Kattokaapas tätä. Aika nasta. Tästä kävellä. Tästä kävellä vielä ylös. Lukio ekalla luokalla liikunnanopettaja kysyi, että mitä sitten pojat harrastaa liikuntaa ja urheilua. Vastasin, että freestyle hiihtoa, niin opettaja tuumas vaan eli et mitään. Tää sillä hiki tuli. Vaan se sen arvostaa. Aivan mahtavaa. Joku tehnyt hyvää korppaa. Täällä on yksi runti edessä. Ei sitä malta lopettaa, kun tää on niin helkutin hienoa. Hämärä tulee ja juomapullosta loppu juoma. Jaa, jalat kyllä jaksas vielä, mutta ehkä on parempi tässä kohta lopetella, ettei käy vahinkoja.